jotain sellaiselle tilalle, niin, niin minkälaista hyötyä mä saatais sit sellaiselle tilalle, jolla niin kuin hommat on jiirissä ja tota noin, niin nimenomaan ehkä voitto tehty pari vuotta sitten, ei ole suuria muutoksia tehty, ei ole suuria muutoksia tulossa, niin onko meillä heille antaa jotain tota noin, niin kuin täkyä, missä tota noin, niin, et tietyllä lailla, no toki voidaan todentaa se, että hyvin menee, mutta mun mielestä kai tiettyihin riskeihin varautuminen kuitenkin olisi että onko se sitten, tuleeko se täältä kassan tai tällaista energiakriiseistä, mitä nyt on, niin eikö se toisaalta niin kuin näkisin, että kannattaisi ainakin miettiä, että niitä tuotantokustannuksia laskisi ulos uudelleen, että katsoisi, että miten se on kehittynyt sitten tässä matkan varrella. Ja koneiden uusimistahan on joka tapauksessa, että et onko sillä merkitys sitten, että minkälaisen niin kuin koneen hankkii. Pettääkö Toni tähän jotain? Joo, ja erilaisia skenaarioita sille, jos tapahtuu erilaisia muutoksia, niin kuin tämmöisiä tiettämmöisiä riskiarvioita, mutta niitä voidaan tehdä tulos- tai kassatasolla justiinsa sillä tavalla, eli jos menee hyvin, niin sitten se varautuminen, niin kuin Aleksi sanoi, tulee vaan sillä tavalla, että muutetaan siellä asioita sillä tavalla, että entä jos käy näin, entä jos panosinnolle käy näin, entä jos tukitasolle käy näin, muuta vastaavaa, niin sehän on aina semmoisen niin kuin käpin tai pelivarankin luominen, ja varsinkin sillä tavalla, että kassatasolla, kun sitä pystytään sitten pelaamaan eri tavalla niin, tai monella tavalla, niin ikään kuin sitä pelivaran niin kuin luomista, että paljonko sitä pelivaraa erilaisilla reunaehoilla on. Joo, se tuli vielä mieleen tässä, että jos miettii tätä, jos nykytilan laskenta on tehty, etenkin tällä hetkellä, kun nämä kustannukset on nousseet, rehuhinnat, lannoitteiden hinnat, siementen hinnat, että monihan etenkin kotieläintilalle, niin aiemmin on ostanut rehuvillat, mutta nyt jos niin kuin kalustoa löytyy, niin tällä hetkellä kyllä se niin kuin oikeasti kannattaa miettiä, että kannattaisi kuitenkin tuottaa itse se vilja, että sehän selviää sitten sillä, että mikä se tuotantokustannus on, että kannattaako sitä itse tuottaa vai ei. Et jos nyt niin kuin näin äkkiseltään miettii, niin tämmöinen voisi olla semmoinen aika niin kuin hyvinkin järkeenkäypä laskenta, että jos ei ole mitään muita investointeja eikä korvausinvestointiakaan näkyvissä, niin ihan pelkästään tämmöisen asian selvittäminenkin, niin voisi olla tosi tuuva useita tuhansia euroja säästöä. Et nyt kun miettii, että rehuviljatkin alkaa olla, sanotaanko, oikeissa hinnoissa, mutta se on sitten jo kallista ostaa kotieläintilalle, että sitten se voisi olla jopa halvempaa tuottaa itse, niin tämmöistä kaikkea pystyy niin kuin laskemaan auki. Kyllä, nyt tätä markkinahinta on ollut, että meilläkin pitkän ajan benchmarkin mukaisesti, niin käytännössä kyllä pystyy halvemmalla tuottamaan kuin mikä tämän hetken markkinahinta on rehuohralle esimerkiksi. Niin. Kyllä, ja voi olla varma, että se siinä on, niin kuin, kun tämä laskenta pohjautuu, meidän tuotantokustannuslaskenta pohjautuu siihen, että siellä on ne ikään kuin kaikki rasittavat kulut kyllä huomioitu, että se tuotantokustannus kun meillä tulee, niin se varmasti niin kuin kattaa siihen tuottamiseen liittyvät kustannukset aika hyvin, että se on niin kuin hyvä verrokki. Verrata siihen markkinahintaan.